teille liikaisille, se on sun päässä. Pese ittees puhtaaksi, sillä se on sun päässä. Tää on teille liikaisille, se on sun päässä. Tää on ittees puhtaaksi, sillä se on sun päässä. Mitä mä haluaisin itsestäni tiedettävän? Nimi on Ossi Koskelainen. Muutin Oulusta Helsinkiin 19-vuotiaana Lyseon käyneenä Ahtisaaren jalanjäljissä. Freelance-taiteilija tällä hetkellä, vielä uskon taiteeseen, esitystaiteeseen, ihmisten kohtaamisen foorumina ja siksi kotibilet Parkkisen kankaalla tällä hetkellä juhlaviikolla Oulussa. Joo, mun nimi on Jaakko Ohtonen ja itse pyrkii jotenkin artikuloimaan jotain niin kuin syviä salaisuuksia sisimmästä, ehkä tekemään jotain semmoista niin kuin tietynlaista rituaaliomaista siirtymäriittiä johonkin kuvitteelliseen aikuisuuden elämänvaiheeseen, joka tuntuu siltä, että se ei koskaan kuitenkaan tule vastaan. Ilpo on siis äänisuunnittelija. Ilpo on Kempeleestä alun perin kotoisin. Jos täytyy nostaa lamppu kattoon, niin Ilpo tietää, mitä se hoidetaan sillä aikaa, kun Ossi ja minä pidetään käsiä taskussa. Miki Liukkonen, vaikka ensimmäiseksi tietynlainen projektin initiaattori. Jaakko ja Miki olivat ensimmäisiä, jotka alkoivat puhumaan, että olisi syytä tehdä Ouluun jotain. Miki kirjoitti tekstiä, joka rönsyilee niin monen suuntaan, että sitä on ollut tosi ilo sovittaa meidän näköiseksi. Ajateltiin, että meidän työryhmän paukut ei riitä siihen, että tilasuunnittelu tulisi tehdyksi hirveän hyvin, niin pyydettiin sitten Konsta. Konsta tuntui silleen tyypiltä, joka ymmärtää tiettyä elämän teatraalisuutta ja ymmärtää sen visuaalisen puolen aika hyvä, hienolla tavalla. Mites Jaakko, mistä tää kaikki on lähtenyt? No sehän lähti semmosesta, että mä olin mukana semmoisessa projektissa, josta mä en kokenut saavani taiteellista tyydytystä. Mulla oli jo virinnyt jonkun aikaa sisälläni semmoinen suuri tarve päästä joskus tekemään Ouluun joku prokkis, koska mä en ole koskaan tehnyt sitten tälleen niin kuin ammattimielessä tänne mitään. Ja sitten tuntui, että Oulussa ehkä kaivattaisiin vähän silleen, että tää on semmoinen paikka, jossa on tilausta semmoiselle sisällöille, jotka ehkä tehtäisiin nuorille aikuisille ja jossa voitaisiin jotenkin valjastaa teatterin mahdollisuuksia ehkä laaja-alaisemmin käyttöön kuin mitä niitä yleisessä oululaisessa teatterin maailmassa ehkä tuodaan esiin. Näkyykö se äänisuunnittelussa se oululaisuus sulle erityisesti? Asiat on aika helposti, niin kuin musta tuntuu, että oululainen kulttuuri muutenkin ja oululainen psyyke on vähän sitä, että täytyy huutaa kovaa, että kuullaan seuraavaankin kaupunkiin asti, niin musta se on ollut tässäkin kyllä ihan semmoinen vahva kehysajatus suhteessa äänisuunnitteluun. Kyllä se mun mielestä jollakin tavalla näkyy tietenkin hirveän vahvasti myös nyky-Oulussa se, että tämä juttu on myös täynnä sellaisia just arkkityyppisiä ihmisiä, arkkityyppisiä ihmiskohtaloita ja mun mielestä semmoista tunnistettavaa oululaista ajattelua. Mä haluaisin, että kaikki näkisivät tämän jutun. Tämä on helvetin hyvä juttu. Mä uskon, että tämä voisi avata myös sellaisissa niin kuin saapasjalkaisissa vanhan liiton oululaisissa ehkä jotain tasoja. Ehkä ne pistäisi kohtaamaan niitä jotakin silleen syvällä sisimmässään. Mä tiedän, että tämä on kuitenkin semmoinen juttu, että kyllä tämä pistää miettimään. Omasta puolestaan niin mä oon tehnyt jonkun verran tila- ja paikkasidonnaisia esityksiä kyllä niin kuin ohjaajan urallani ja tuntuu, että tämä on kyllä varmasti yksi mieleen jäävimmistä paikkasidonnaisista esityksistä, mitä on tehnyt. Että varmasti jää mieleen loppuelämäksi tämä kontrahti. Jaakko. Hieno kokemus ja ihan niin kuin siinä määrin mieleen jäävää meininkiä, että on hakkaamassa ihoni muistutuksen tästä koko hommasta. Hyvä niin.